No niin, se olisi huomenta vai se olisi maanantai ja tuli tähän parvekkeelle, kun tässä paistaa hyvin aurinko ja kattokaas nyt. Se tosi hyvin paistaa aurinko, täällä tuulee aika pirusti. Nyt, tässä nyt jonkun verran tuulee, oikein kovasti tuulee. Joo. Hyvin kyllä tuulee. Justiin keitin sen aamukahvia. Tummaa presidenttiä. Erittäin loistava kahvi. Joo ja. Sitten mä otin sakset. Kun mulle oli tullut tämmönen paketti. Ruvetaan saamaan tämmöistä pakettia, että mitä täällä on. Hyvin on kyllä paketoitu tääkin. Tähän näin, että tosi hyvin paketoitu. Ja katsotaan, mistä me saadaan tää paketti. Auki. Näin se aukee. Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy ensimmäisenä. Aha, nyt päästään maistamaan tällaista tänään. Kiitos lahjoittaneille, tuli kyllä tarpeeseen. Kana sinihomejuustoa päästään maistamaan tänään, että minkälaista tää on. Joo, päästään tekemään tällaista keittoa ja maistaa. Joo. Ja sitten. Tämmönen toinen ateria. Joo, huomiselle olisi tämmönen toinen sitten. Kattarellikeitto olisi huomenna ja tänään olisi toi kanan sinihomejuusto. Mitäs sitten vielä? Ja sitten, oho, sitten olisi tämmönen leffa tuli sitten, ihan paketin muoveissakin vielä sitten. Joo, kiitos lahjoittaneille tästä. Joo, oli kyllä loistava paketti näin maanantaiaan, mutta kyllä tuli tarpeeseen nää ainakin. Nää on hyviä nää keikot, niin täytyy testata tässä sitten. Joo. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä.